seuraavaa kasvia kohden. Mikäs tää voisi olla? Tämmönen. Tää on kuulkaa semmonen laji kuin helmipihlaja. Kiinalainen lajike. Tämmöiset punertavat lehdet ja siellä on jopa yksi ainoa pihlajan marjakin tuloillansa. Tämä on siis siitä erikoinen puu, että tämä tekee valkoiset marjat, jotka sitten näyttää hienolta tämmöistä punaista lehteä vasten. Tämä on aika hieno koristepuu. Kyllä tämäkin löytää jostain paikkaa. Ihan varmasti. On tämmönen aika eksoottinen ja mielenkiintoinen näky kyllä. Joka pihaa.